kamppailemaan. No niin, me ollaan täällä Vuosaaressa vaalityössä. Täällä on Timo Raittinen ja Petri Sarvamaa Euroopan parlamentista niin tota, neppailemassa. Miltä sota näyttää? Näyttää tosi helsinkiläiseltä. Suorastaan vuosaarilaiselta. No niin, kumma saa sen vaaleanpunainen jo? Jouduin verokiilaan, vaikka omasta mielestäni maksan kyllä aika paljon veroja, mutta ne menee kyllä hyvään tarkoitukseen ne verot, että ei siinä mielessä mitään. No niin. Kyllä verokiilassa ollaan tässä kuti. Tää juttu nyt, toi on varmaan joku... Se on Kallion punavihreä blokki. Katsastamaton auto. Mä yritän tuo parlamentin liikennevaliokunnassa muuten päätän näistä katsastusasioista, niin täytyy laittaa ne kuntoon. Meillä on ihan riittävästi näitä katsastuksia, niitä ei tarvita ainakaan yhtään enempää. Hyvä, hyvä. Puhukaa pikkasen kovemmalla äänellä, kuulee kamera varmasti, kun ollaan ulkotiloissa. Joo, ja mikäs tää on? Se on se Mannerheim... Manskun tietyö. Joo, Manskun tietyö. Joo, no siitä ei päästä ikinä eroon kuitenkaan, että se tulee olemaan siinä jatkossakin. Eihän se peruttamalla ei pääse eteenpäin. Täällä on kadut kunnossa täällä Helsingissä. Mistä tää johtuu? Se on vähän vaikea paikka, kyllä joo. Kadut kuntoon. Kyllä. Mitäs Timo, pääseekö peruttamalla eteenpäin? Ei pääse peruttamalla eteenpäin. Se huomataan tässä ja meillä ei niin kuin jatkuvasti peruttaa. Aika hyvä. Hei, keskustatunneli. Siis onks tää toi... Joo. Uudenmaan kadu. Se on toi keskustan alimenevä tunneli. Ai se on se uusi. Kukas tän? Timo ja Ossi saa aikaa meille keskustatunnelit. No kyllä, siihen pyritään kyllä. Yes. Ja hei, kato! Suoraan. Kerralla sisään. Tunneli, Timo Raittinen, Ossi Mäntylahti. Näillä mennään. Ja Raittinen jäi jumittaa vähän. Nyt yksi neppi vielä. Ihan pääsit suoraan Ruoholahteen. No niin, keskustatunneli auto. Kyllä. Se pelasti. Tästä Facebook-peukkua. No niin, tsemppiä kampanja. Ja Petri, terveisiä, tsemppiä Eurooppa. Siellä tarvitaan sua. Tarvitaan kyllä. Siis meille suomalaisille. Me suomalaiset olemme jo Euroopassa. Meidän pitää vaan pysyä. Hyvä.